No niin, nyt ollaan sovittamassa tätä suuttimien pitosiltaa. Eli alun perin tämä suutin on kiinni vaan toiselta reunaltaan tuollaisella palikalla. Ja toinen reuna on kokonaan tukematta ja sitten ne pääsee elämään tuolla kannessa. Nyt on tällainen silta, jossa tuonne alumiininen hieno sininen palikka yhdistää kaikki yhteen, mutta ennen kaikkea tuolla alla näkyy tollanen tuki aina seuraavalta suuttimelta, joka painaa tämän, jossa ei ollut mitään tukea, toi kohta. Se tulee täältä edelliseltä suutinpultilta. Joo, katsotaan vielä täältä suunnasta. Niin täältä näkyy paremmin se, että tuolla näkyy se alkuperäinen tuki. Tunnen teräspalikka vaan toisessa reunassa ja nyt täältä kohdasta tulee tämmönen rauta aina yli ja se on teräksinen toi palikka. Ja se vedetään noin suutinpultilla yhteen. Tää aika paksu tää, toistakymmentä milliä varmaan paksu toi alumiininen yhdyssilta, niin se pitää sitten kaikki yhdessä. Kyllä mä luulen, että se eläminen loppuu, että ihan nerokas keksintö.